Haluatteko te kuulla ensi perjantaina Pasiradiosta kunnon musiikkia? Siinä on kunnon musaa. Siinä on oikeasti ihmiset kunnon musaa. Tosin mä en tiedä, mikä painos tää oikein nyt sitten on. Kuuleman mukaan tästä levystä on olemassa versio, mikä oikeasti on helkutin kallis. Täällä on nyt tällainen levy kuitenkin olemassa. Ja mulla lukee vuorimies. Pitäis kuulemma lukee vuoromies. Se on kuulemma kallis versio. Mutta ei näitä myyntiin oo kuitenkaan hamstrattu näitä levyjä. Tällainen levy tulee soimaan ensi perjantain Pasiradiossa. Ties vaikka soittaisin koko levyn. Täällä on, nää on hienoja nämä vanhat levyt, kun täällä on, tää on tällainen avattava kansi. Ja kohta joku tulee ja tarjoaa tästä monta sataa. En viittis lähteä kyllä hukkaamaan tällaisia levyjä. Saa kyllä aika paljon Jari Sillanpäätä tänne työntää, että on edes ajatuksessa. Tää vuoden, tässä lukee Stereo 1974, Love Records. Kaikki, mä nyt näytän, näkyykö se teille sinne? Kun mä en yhtään tiedä, että mikä tää nyt oikein sitten on. Ja siis kun minä en tiedä nyt näitä versioita. Mut tämmönen levy täällä nyt on. 74 vuoden kunnon kama. Roadrunner. Levy. Vähän se on näköjään kärsinyt tuolta, et tiedä millä ton sais korjattua. Levypussi tähän pitäis kyllä melkein ottaa. Mistähän niitä levypusseja mahtais löytää? Jos mulla olisi Jari Sillanpään levy tässä, en mä tiedä hyvää staffia se on sekin. Levypusseja tarttis, mutta tämä levy tulee soimaan seuraavassa Pasiradion lähetyksessä ensi perjantaina. Lähetys todennäköisesti alkaa jo kello 16. Se levy ja LP-levy soitin sopivat niin hyvin yhteen.